Se on Boost Boys Clubilta Timi jälleen kerran moro. Nämä videot tuntui kiinnostavan porukkaa. Viimeistä arvelin vaan, että no kerrotaan lisää tästä projektista. Kerran porukka oikeasti haluaa tietää tästä, niin minähän mielelläni kerron. Eli kerrotaan tällä kertaa vaikka tästä tekniikasta tarkemmin. Eli tässä on Dartin lohkoon tehty 3-litrainen 2-siitseta GE VVTI:n kannella. Eli tässä on vaparin kansi. Siinä on 264 ja 272 nokka, eli imu- ja pakonokka on vähän erilaista keskenään. Siellä kannessa on kanavat tehty, eli kanavat ei ole vakiot, ne on portattu aika rajusti ja kansi on virtautettu ihan hyvin tuloksin, että voin olla tyytyväinen siihen. Lisäksi tuohon venttiilityöt on tehty, niin on tehty myös venttiilijouset, seetit, että hattu on tehty sille, että sen pitäisi kestää voimaa. Kellarissa mulla on vuorostaan nuo CP-männät HD-männän tapeella ja kampurahan perus 3-litrainen. Sitten kaikkia pieniä jippoja, esimerkiksi öljypumppu on käyty läpi, eli siihen on tehty omat modifikaatiot, mitä tämä Mattisen Ville on tehnyt, koska tämä moottori on Villen käsiala ihan täysin. Niin kuin muuten tämä Ahdinkin. Tämä on ihan hyvän kokoinen peli. Mulla on tarkoitus pitää tässä moottorissa omat apulaitteet, eli vakiolaturi, ilmastoinnin kompura ja vakio-ohjaustoistimen pumppu, ainakin toistaiseksi. Tähän pitää tietysti pieniä muutoksia tehdä, kuten tuohon pitää hitsata iso AA-nippa, niin kuin tässä. Mä saan tuohon tehtyä letkun väliin. Alavesiputki mulla ei ollenkaan paikallaan, se pitää vielä muokata, koska tuo nykyinen putki, mikä mulla tuli tuossa syylärikaupan mukana, joka näyttää itse asiassa tältä, niin tämä ei suoraan käy tuohon, se pitää vielä tehdä. Ja moottorissa on tällä hetkellä vielä vakiotukikumit paikallaan. No tästä sinne ei paljon näe. Siihen pitää jotain pientä varmaan vahvistusta keksiä, koska tehoja tullaan ottamaan se 1000 hevosvoimaa. Pakopuoli on sitten vuorostaan 3-2 ja 1 tyylinen. Siitä voi laittaa tähän vielä kuva. Ja tämmönen sarja, tämän pitäisi toimia hyvin. Mulla oli edellisessä T6 tämä ja sävel oli aina todella hyvä ja todella helppo tehdä tämmöisen amatöörinkin. Tuo on tehty perus mustasta vesijohtoputkikäyristä ja putkesta. Tietysti mulla on nuo lähtevät putket 48 millisiä ja 51 millistä on sitten tuo putki, mikä lähtee tuosta kollektorilta ylöspäin. Siellä on sitten haarotettu Turbosmartin hukkaportti ja se on molemmista noista primääreistä. En tiedä saako tästä aivan selvää. Ei ihan saa. Ja tosin tällä tavalla on tehty edellinenkin pakosarja ja se on toiminut ihan suhteellisen hyvin. Niin tehtiin tämä sillä tavalla, että tässä on monenlaista koulukuntaa, että miten tämmöistä täytyy tehdä ja mikä on juuri se oikea tie. Ahtimeen palaten, niin tämä on tosin Holset HX55. Tämä on sorvattu, eli täällä on 73,5 millinen imusiipi, billettinen, ja pakosiipi on aika jytky, se on 80 millinen. Pakopesään on 25, eli millä tavalla se virallisesti sanotaankaan, eli 25 pesä, ja tämän kombon pitäisi toimia sen 1000 heppaa ihan moitteetta. Sen suhteen ei pitäisi olla mitään pullonkaulaa. Putkena lähtevänä on 4,5-tuumainen rosteri, ja sinne tulee todennäköisesti ohitusläppä vielä tuohon downpipein jälkeen heti. Eli kun tulee ahtopainetta tarpeeksi, niin tuo 4 tuuman putkisto ei tule ahistamaan. Siitäkin on monenlaista koulukuntaa, kuka on mitäkin mieltä, mutta se läppä ei siellä tietenkään haittaa. Polttoaine mulla tulee sillä tavalla tähän, että tuolta tulee syöttö, se iso linja, mikä oli aikaisemmalla videolla, eli AN10, toisin sanottuna 5/8 tuumainen. Siitä tulee letkut tuohon ja keskeltä tulee paluu. Ja paluuhan tulee luontevasti tuonne polttoaineen paineen säätimelle, mikä ei tule näkymään kamerassa edelleenkään. Ja tällä tavalla varmistetaan se, että kun meille tulee polttoaine tuohon tukille, niin jokainen pytty saapi varmasti soppaa, koska jos me työnnetään soppa pelkästään tästä päästä, niin siinä tulee todennäköisesti ongelmaksi se, että siellä ei riitä polttoaine ruokkimaan tätä ykkössylinteriä. Eli täältä vetää todennäköisesti sitten laihemmalle, koska polttoainetta tulee menemään. Tähän tulee 2200 maakaasusuuttimet, koska tätä ajetaan etanolilla. Siitäkin on monenlaista koulukuntaa, mitkä pitäisi olla. Pitäisikö olla oikeat 1500 etanolisuuttimet? Pitäisikö niitä olla 2? No pitäisi olla tässä tapauksessa, mutta me mennään näillä. Ja ne on toiminut ainakin tähän asti itsellä monta vuotta. Oliko edelliset suuttimet, mitkä meni mun veljelle, niin ne kesti 5 kesää.
Tässä olisi vielä kaikennäköistä pientä projektia, eli tähän pitäisi ehtiä hyvät banjoliittimet. Nämä on AN10 kautta ORB10 kierteellä olevat. Tarkoitus oli laittaa banjot tuohon. Ja tähän J3D Innovationin Jani olisi skannata alueen, tekee semmoisen alumiinisen säiliön huohotuskeräyspytyksi. Me saadaan tämä tila järkevästi käyttöön ja tarkoitus jättää tänne taakse pieni tila, jotta voidaan piilottaa sinne jotain mitä halutaan, koska tänne tulee aika paljon sähköjä ja elektroniikkaa loppupeleissä. Nyt ollaan tällä takakontilla, niin katsotaan, että minkä näköinen tämä viritys on, mistä mulle polttoaine tulee tälle suutin tukeille. Ja täällä on tehty itse tankkilaite yhteistyössä JM Steelin kanssa, eli tämä on kokonaan uusi systeemi. Siinä on alkuperäinen läpivienti tuolle Toyotan pistokkeelle. Meille tulee tästä ainoastaan mittarille polttoaineen täyttömäärä. Virranruokinta tulee omilla virraotoilla, jotka näkyykin tuossa. Eli siinä on läpipultit ja siinä on tommoset 3D-tulostetut eristerinkulat, koska kansi on rosteria, niin nämä ei tule toimimaan, jos ne olisi vaan tuossa suoraan läpi. Eli nämä pitää eristää pois tuosta rosterikannesta. Ja tässä tapauksessa molemmille pumpuille omat virrat, koska mulla on polttoainepumppuina 2 kappaletta Valpro 525 helkättejä. Ja ne pitäisi olla kyllä aika toimivat tuotteet. Ainakin tähän kokemukseen asti, mitä niitä on käyttänyt, niin ei minkäännäköisiä murheita ole ollut. Sitten polttoainelinjat saatiin mahautettua tästä vakioväylää pitkin. Vakio ja vakio. Ne lähtee täältä suoraan tuonne auton alle piiloon. Ja koska tämä viritys on kumminkin vähän korkea, niin tähän löysin tämmöisen tuolta meidän yhdestä Supra-ryhmästä. Eli tämä on niin korokekansi tehty juuri tämmöistä hommaa varten. Ja tää on ihan siisti. Voisi olla omaan makuun siistimpikin, mutta tällä on mentävä mitä meillä on. Ja toki tähän ei tule näkymään. Tähän konttiin on tarkoitus laittaa vielä akku ja kaikennäköistä muuta elektroniikkaa, mitä ei haluta konehuoneeseen. Koska meillähän ei muuten tuonnettu ikinä mahtumaan tuo akku. Ei vaikka mitä tehtäisiin. Sisusta mulla näyttää tältä, eli tämähän on alkuperäinen vielä. Tässä autossa oli hiiret asunut semmoisen pari vuotta kun mä tämän ostin, niin tää koko sisusta on purettu, räjäytetty, putsattu, jynssätty, koska tää oli oikeasti, tää haisi ihan semmoselle niinku miksi ja myyräkuumeksi voisi kutsua. Ja ratti vaihtuu vielä. Mä lupasin tämän auton alkuperäiselle entiselle omistajalle, että me annan tämän hänelle, koska hän on tietysti tämän ratin takana viettänyt hyviä nuoruusvuosia ja mahtavia muistoja, niin se on mukavampi antaa hänelle kuin heittää itse tuonne roskapönttöön, koska mulla ei tule tällä ratilla olemaan minkäännäköistä arvoa. En tiedä, onko tässä oikeasti jonkunnäköistä arvoa, mutta ajatus on ihan kaunis. Sitten kun tämä tulee olemaan 8HP 70 Bemarin tuolla automaattivaihelaatikolla, niin tässä on shifteri. Tähän tulee vielä semmoinen pieni näppäimistö jonnekin kohti, ja siitä voidaan vaihtaa PDNR ja tietysti vaihelaatikon moodeja, koska makse kun voidaan ohjata vaihelaatikkoa, niin me halutaan siihen niin sporttia ja ekoa sun muuta. Kaikkea hienoa hibleitä. Vaihteet toimii tällä tavalla. Tää on aika napakka. Tuohon pitää tuo pussi vielä askarella. Ja jalkatilan verhoilu pitää varmaan maalata mustaksi, koska tämä ei tule sopimaan tähän väritykseen ollenkaan. Autosta tulee aivan eri värinen. Väriä ei vielä paljasteta kellekään. Jotkut hyvät tuttavat tietää jo, koska niille on tullut mainittua, mutta sitä ei tänne tulla toitottamaan. Ja sitten viime kerrosta oppineena tähän tulee Max Ecun Pro Premium johtosarjalla, eli tähän tulee todella paljon antureita ja lähtöjä. Tästä halutaan mitata mahdollisimman paljon dataa, koska data on kaunista. Me tullaan tässä autossa käyttämään semmoisia Boschin yhdistelmäantureita, missä on paine ja lämpö samassa. Eli sama anturi mittaa paineen ja lämmön. Niin ei tarvi olla monta anturia siihen käyttöön. Mulla tulee niitä antureita esimerkiksi polttoaineen paineen säätimelle. Sitten tulee tuonne auto alle heti niin kuin pumppujen jälkeen, jotta me nähdään paine tuosta säätimellä ja siellä, koska halutaan pelata varmasti varman päälle. Pakolämpöanturit tulee tuohon heti aloitukseen, koska me halutaan nähdä jokaisen sylinterin yksityiskohtainen paine. Ja jos siellä sattuu joku vahinko, esimerkiksi se, että suuti hajoaa, menee tukkoon, niin luontevasti, kun sylinteri rupeaa käymään laihalla,
se vetää kuumemmaksi, niin se sylinterin lämpötila nousee ja me osataan ennakoida se. Ja Max-EQ:n pystyy säätämään rajat sitä varten, jotta ei semmoista vahinkoa tapahdu. Niin se on aika näppärä. Et siinä on yksi syy just, että minkä takia antureita mahdollisimman paljon. Nyt on nopeasti esitelty Supra ja pitää se varmaan kertoa, että mistä kaikki on lähtenyt. Tässä on Volvo 940 1998-vuotinen klassikki. Tää oli 240 tonnia ajettu, kun meitä ostin. Hyvä kuntoinen, orkkisväri, sininen, erikoisväri, mikä on klassikissa. Tässä oli kaikki hyvät, perushyvät varusteet, puolinahkapenkit. Tää oli muutenkin semmonen siisti, papan vanha helmi. Ja tää sitten tuli minulle ja tätä alettiin virittelemään. Tähän silloin aikana ihan hävettää kertoa, mutta jostain se on aina aloitettu. Laitettiin Mitsun T16 ahiin, isompi välijäähytin, kansi, sitten räjäytettiin tästä moottori. Silloin kun oli intoa, mutta ei taitoa, niin tää tuli minun kaverille Santerille. Santeri otti koppia tästä, tätä vähän päiviteltiin. Tähän tuli uusi Vinokone, minkä me ostin, ja imusarjaa, ja tehtiin turbopakosarja, holsetti, megasquirtti, M90-laatikko paremmalla kytkimellä, sinterilevyllä. Ja semmonen paketti tää aluksi oli, ja tällä päästiin ajamaan, vähän tutustumaan, miltä tää näyttää. Itse oppi siinä samassa, kovasti oli intoa. Intoa oli touhuta, mutta kun ei osannut. Ja sitten isoista rahoista kyse kumminkin 18-19-vuotiaana, niin siitä saatiin auto liikkumaan ja siitä sen jälkeen palapalalta lähdettiin aina päivittämään eteenpäin, että laitettiin esimerkiksi seuraavaksi niin uutta vaihelaatikkoa ja moottoriohjausta, vahvistettiin imusarjaa, tehtiin kaikennäköisiä pikkupäivityksiä, vaihdeltiin välijäähytintä, sitten siihen koneeseen vaihdettiin kansi kunnollinen ja se tehtiin aina pala palalta step by step tyylillä, että aina niin kuin paranneltiin monta vuotta, jonka jälkeen kun Vinokone oli niin sanotusti nähty, niin minun kaveri, ystävä Myyryläisen Jani otti koppia, että olisiko miltä kuulostaisi, että laitettaisiin T6. Ja minähän innostuin siitä ihan reilusti ja tähän laitettiin T6. Jani teki siihen kannen. Se oli 2,8 litrasen T6 lohko, 3 litrasen kansi. Sitten oli 2 puolikkaasta, sama kuin 3 litrainen käytännössä, niin öljypohja, kaikkea muuta. Niin kuin se on semmoinen Frankenstein se moottori ja myös saatiin se hyvin toimimaan. Tässä oli ekana kautena sen karretin ahtimella GTV, oliko 3884, semmonen 640 heppaa, 840 newtonia moottoritehoa. Ja se toimi oikein mukavasti. Sillä ajettiin kauteen, mitä me voi lähteä, 4 tonnia ehkä, 5 tonnia. Ei ole mittaria ollut käytössä vähän aikaa, niin ei tiedä. Ja sitten seuraavana talvena taas päiviteltiin vähän koria. Tää maalattiin mustaksi, mutta oli sininen. Konehuoneeseen tuli tommonen aika överi. Tänne on tyllerö vittu polttanut purkin glitteriä lattialle, mutta tää ei ole kovin edustavassa kunnossa, mutta todella hipleä väri. Tähän tehtiin lisäksi imusarja, moottoriin kanteen pienet päivitykset, kellari piettiin entisellä. Päästiin penkkiin, Holsetin HX40 runkoon tehdyllä ahtimella. Saatiin 7,5 heppaa, 7,5 heppaa ja 1000 newtonia moottoritehoa 2,1 baarilla. Se oli aika kova. Tällä kerettiin ajaa jonkin aikaa. Saatiin Kaliksessa muun muassa pysti. Kaverit tän käytti siellä. Ne oli itse silloin tuolla reissussa. Ja tällä ajettiin 2000 kilometriä, kunnes tästä porosi moottori. Moottoririkon syy on, niin kuin ei ole 100% varma. Itse epäilen polttoainepuolen juttuja ja kaikennäköisiä spekulaatioitahan siitä on liikenteessä ja mielessä ja näin, mutta se on mennyttä. Tässä mulla on siis itsellä henkilökohtainen pikku vinkki, että jos joku myy teille etanolikäyttöön tuotteita, niin varmistakaa, että ne tuotteet oikeasti ovat etanolikäyttöön. Koska tässä kohtaa mulla oli bensapumput etanolin kanssa, olin hölmöillyt tarpeeksi rajoja ja lopputulos oli se, että todennäköisesti moottorin nakutti kiinni, koska polttoaine ei riittänyt. Se on syy. Tai sitten toinen oli, että mulla polttoainepumpusta ja muhjautui kuparit polttoainelinjaan. Ne meni suodattimeen, suuttimiin,
takaskeruusäili. Et se oli koko linjastossa kierrossa, mutta ei siitä se enempää. Että tää on tämmönen projekti, mikä pitäisi joskus viedä maaliin. En tiedä millä setillä tuuaan, tai siis viedään maaliin ja mitä tälle tullaan tekemään, mutta jotain. Tämän tulevaisuus on vielä hyvin epäselvä. Tää pitää tästä vielä jemmaa ja keksiä. Tähän olisi niin paljon paranneltavaa. Tässä olisi niin paljon asioita, mitä pitäisi tehdä uusiksi. Mutta nyt on ollut mukava tehdä tuota Supraa, koska eka auto, mikä tuntuu siltä, että se on tehty virittämiselle. Niin kuin oikeasti alun perin virittämiselle, että sinne menee välijäytin suoraan. Se alustarakenne on hyvä. Iskarit, alustasarjan vaihtamalla, uretanipuslat, isommat jarrut, se on siinä. Tässä piti vahvistaa jalkatilaa, vaihtaa akseli, tehdä kartaa, niin tää on laittu isommat jarrut. Eli tässä on Ootsetan Futura-vanteet ja siinä on Toyota Land Cruiserin jarrusatulat. Jotkut oliko R-levyt ja Sintteri-jarrupalat. Tää on aika hyvä setti. Toimiradalla minkä tarvittiin. Mutta aina kun tätä kahtoo, niin tää on se paha, mistä kaikki lähti meillä eteenpäin. Että jos tätä autoa olisi tullut hankittua, olisi tullut hölmöiltyä tämän kanssa, niin ei tiedä missä tilanteessa olisi. Että olisiko mikä auto, mikä tilanne ja mitä sitä oltaisiin tekemässä. Olisi ehkä ollut järkevämpää loppupeleissä ruveta vaikka neulomaan tai tehdä jotain muuta. Vaikka frisbee-golfia. Mutta sitä kun on hölmö. Jos tulee vielä jotain kysyttävää videoon liittyen, niin laittakaa suoraan kommenttia. Kertokaa mitä haluatte kuulla. Nähdään, minä kerron mielellään lisää. Että jospa tää kontentti olisi semmoista, että tää tavoittaa porukkaa ja herättää keskustelua. Tälleensä. Mutta mä oon esimerkki siitä, että vaikeuksien kautta on aina menty vähän voittoon, että on välillä tullut auton kanssa tikkuu kynnen alle, mutta on se sattu taas hetkeksi toimimaan ja katsotaan miten Supran kanssa käy, kun se pitäisi olla ensi kesänä ajossa. Kova tavoite olisi American Car Showssa näytillä ja tavoite tehdä siitä aivan mahtava. Mut katsotaan mihin se menee. Ollaan kuulolla. Se on moro.